Mikko, kolmas treenipeli Suomelle tänä kesänä. Vastassa liautua täällä Koripalloliiton juhlaottelussa. Tiukka peli ja parempi sitten tappio. Mitä itse näit tässä ottelussa positiivista viime otteluihin Saksassa verrattuna? No nyt oli taas muutama pelaaja puuttu kokoonpanosta, että se tietenkin varmasti näkyy, mutta mun mielestä me pelattiin hyvin, aggressiivisesti puolustus pääsi ajoittamaan niin kuin halutaan. Peli ei ihan lähtenyt käyntiin niin hyvin kuin me haluttiin. Ja siinä tuli heti alkuun se ero, jota me sitten yritettiin ottaa koko ajan kiinni. Ja noin kovaa joukkoa, että vastaako Liettua, niin se kuluttaa paljon energiaa, että yrittää ottaa kiinni. Ja nukahduksia tuli ja tulee vielä paljon pikku virheitä, että ne korjataan, mutta onneksi on aikaa vielä. Mutta taas kerran nähtiin, että Suomi on kuitenkin se on joukkue ja siellä on tosiaan, niin kuin sanoit, pelaajia puuttuu, Petteri puuttuu alussa, Junnu jäi väliin vähäksi aikaa ja niin poispäin, mutta sieltä löytyy aina vaan uusia pelaajia edelleen, jotka tekee niitä pisteitä ja pelaa kentällä hyvin puolustuksessa. Kyllä, se on tosi positiivinen asia ja varmasti antaa lisää itseluottamusta meille kaikille, että me tiedetään, että meiltä puuttuu tänään ainakin osa pelistä kolme ehkä jopa aloitusviisikon pelaajaa, niin silti pistetään tosi hyvin kampuun ja pelataan voitosta tason joukkueet vastaan, niin se on erittäin positiivinen asia. Pelaaja puuttuu, mutta yksi pelaaja teki kanssa tänään debutin, Eric Murphy. Mites itse näitä tämä iso Erkki joukkoon jo sopiintu? Tosi hyvin, todella hyvin on sopeutunut ja totta kai nyt tarvii lisää harjoituksia, lisää pelejä meidän kanssa, että pääsee kunnolla sisään, mutta kyllähän tässä nyt näki jo, että on kova pelimies ja sopii erittäin hyvin meidän pelityyliin ja tulee varmasti olla erittäin iso osa meidän joukkoa. Pari päivää ilman pelejä ja sitten lähdetään Liettuaan siellä vastassa Australia, joka varmaan on vähän sama niin kuin kisoissa vastaan Uusi-Seelanti ja taas kerran Liettua. Kyllä, lisää kovia pelejä. Niitä ei ikinä tule tarpeeksi tässä muutamassa viikossa, mitä on jäljellä. Et kaikki harjoitustapahtumat ja kaikki pelit, niin me lähdetään täysillä oppimin mieliin ja valmistaudutaan kisoihin. Ja faneista täällä oli vähän 7000 ja Bilbaan kuulla mukaan lähtee vielä enemmän kuin täällä. Mitä sä ajattelet, että tämmöinen määrä suomalaisia istuu Bilbaassa noin 3-4 viikon päässä kannattamassa teitä? Ihan mahtavaa, että oli taas kyllä hieno koripallotapahtuma, että näitte varsinkaan täällä Suomen rajan sisällä on ikinä liikaa, että erittäin iso kiitos faneille. Ja innolla odotan Espanjaa, että totta kai siinä välissä Australia-peli toivotaan, että saataisiin katsomot täyteen, mutta ei erittäin innossani onkin.